paketti jossain vittu. Taas tää pitu korpinsa vihloa. Nyt vihloa taas. Mitäs täällä on tapahtunut? Let's go! Sieltä tulee solttui vitusti. Oi vittu! Ai ja. Sieltä tulee vaijerilla ikkunasta. No niin, mä oon maassa. Mä oon maassa. Mä olen kuoleen. Niin mäkin nyt kuolin. Mä yritin vaan juosta sinne silleen, että mä hakkasin eetä silleen, että se olis saanut sut pelastettua. Vittu, tää on kyllä paska peli. Mä jään sua, ajan sua siellä. Joo, niin mä. Sä sieltä nää, jotka tulee ikkunasta. Mä. Kato sä sitä ove. Joo. Pelkkä haulikkoa sen. Perkele, kun näillä vitu tussuilla ei osu mihinkään. Ei kai kun tuttu on vaan reikä. Tulee panoksia. Täältä on lihapullaa maassa. Ammu se. No vittu, kun sä oot tiellä. No vittu joo. 30 panosta. No. Jos nyt on vähän lisää tuo. Oota. Ai! Mulla ei yhtään panosta. Ne hakee sieltä ikkunoitten tykö. Vittu, tossa ei ollu. Oota. Noni. Mene nyt vittu johonkin päin, saatana pelle. Puhuuks sä mulle vai sille? Sekä että. Vittu, kun täällä on nää verhot heiluu tiellä. Vittu, mä menen tänne. Seuraavaan huoneeseen vaan. Joo. Ei oo tää. Väärä huone. Oo. Noni. Siellä tulee. Ammu vaan niin perkeleen. Ai. Pitää ladata toi toinen pyssy. Seebroja. Ei vittu seebroja. Vittu täällä on äijiä. Sulla on vaan äijä kestävää tekoa. Oh. Älä kuole. No samaa voisi sanoa silleen tästä Keinistä ja Lynchistä kanssa. Jep. Näkään ihan pienestä kuin... Aa, vittu! Ajamaan maassa tuoltaakin. Joo. Nopea. Pyörtää tää alue ihan täysin, tää lähden vitusti. Joo. Voi mitä vittua. Mä oon taas maassa tuolta altaan. Nopea. Joo. Tää on perseestä tää peli. Niin on. I'm tired of this shit!
Niin on mäkin päässyt tähän paskaan. Joo. Et oo aina. Indeed, vittu. You're going soft. You're going soft. Open door. Mä tulen. Mä alat tulla, vittu. Hiljaa, paskalaja. Turpakin. Joo, mulla on loppuisana varasto kesken. No niin, vittu, vihdoin välivide. Ei tarvitse pelata. Mm. Mistä toi Desert Eagle on tullut? Mm. Therefore, I make this offer. Mr. Lynch. Shit, Lynch! What was that? What the fuck was that? What was that? Fucking believe it! Tää vittua! Voi vittu! Toi on vähän niinku säkin saatan. Aina, niin. What was that? What the fuck? No niin vittu, lensikka. No niin, loppus nyt tää vitu paska jo. Ai. Tää on kai viimeinen kenttä, luulis nyt. Näinkö se olevan? Toivotaan parasta. Pidetään peukut. Sildros pystyssä. Mulla ei vappukalioja ollenkaan. Mulla on. Vappukaljat ja lonkerit. Niin ainakin se sama tölvä, mikä sulta jää synttäreiltä, mitä sä tässä juonut ollenkaan. No. Tänään vois käydä Mäkisen eväillä. Oho. Mä taisin heti pihalla, kun tää paska on loppunut. Mulla on varaa, mikään Mäkisen eväinen lähtee. No, ei mennä sitten. Jos sä tarjot. Mä otin just puhelimen. Niin mäkin. Et oo kumminkaan tänään samana päivänä perkele. No, vittu mä tässä viikossa ihan hirveesti rahaa oon saanut. No, mitä pulloja? Mä oon vienyt jo pullot. No mistä luot, mistä mä oon saanut rahaa, vittu? No tuon aika pulloja viemällä. No en niin. Monta rossaa sulla on ladannut? Täydet. Lalalala. Noni. Äänä ha? Vaan pistoon. Ha? Mä oon Lynch. Näköjään mä oon Keini. Ok. Ok. No, ei haittaa. Hmm. There are hangers over there. If Glazer was telling the truth about the plane, that's where it's gotta be. Mihin mä nyt pitää mennä? I hope you're right. Just stay low, Lynch. Miten mut tossa meni lentokone? Niin meni. Mä veikkaan, että meidän pitää mennä johonkin lentokoneeseen. Niin mä veikkaan, että me nyt me paetaan maasta. Paetaan paikat. Tää on paskaa peli. Jep. Tuosta käys pääsee ylittää. Ai jaa, siinä on tommonen tiellä, mä en edes älynny. Vitu urpo. Mä vaan katsoin, että mitä vittua, tää yhtäkkiä ruutu meni mustaksi, kun juoksin sitä päin. Onko tää joku pelin raja tai joku tämmönen? Ja tuonne puolella ei periaatteessa edes pääse. Stay down! Noni. No. Mikähän toi hokkeli tossa? Hokkeli, hekkeli. Täällä on joku meistä kanssa. Mennään sinne. Alikulkujuttu. Mm. Mutta vittu ei mitään käry, mihin pitää mennä. Noi. Tässä ei mitään, mä katson, tässä checkpoint. Oli. Checkpoint. Se on äijä. Noni, tää on oikein. Noni, nyt. Sneakkailla. Jep. Ei kun toi on siviili. Ihan vitun sama, tapetaan kaikki mikä liikkuu. Mä otin rynkynkin aseeksi suoraan. Vitut, rynkyllä vaan mennä. Tähän taas täältä meidän sniikkailu. Joo, no vittu tää on niin paska peli, että tätä käy varmaan suunnitelta kohta. Me ollaan Keiniä, se ei se kuulu meidän toimintaan. Ei niin. Me mennään puhelin soi silloin, kun se on parhaimmillaan. Mistä vitus? No
No mitä vittua, nousen ylös. No miksei toi vitun... Mä oon maassa tuu auttaa. Voi vittu sun kanssas, vittu tätä peliä. No, joo joo. Lataa nyt se satana tussari sun perkele. Mulla on 2 pistoolia. Ja niinku kädessä dualit. Ei ku siis niinku... Jaa. Poiskin vittu. Vittu pespot saatana. Kaikki siviilit ja kaikki vaan hengiltä ihan pitää. Älä tuulaa niihin siviileihin yhtään panoksia. Menny jo. 5 pistolin panosta äijäni kuolla. Ok. Saatana paskala ja ne oot saat siihen. Tänne näin täällä lisää tunneleita. Wherever. Wherever. Jallukko suu ja paskaa. Tässä. Tossa meni solttu vittu. Takanas. Tuolla menee. Noin. Mennään näiden kanssa. Ai, takanapäin. Ai, mä oon maassa. Ootko? Joo. Mä pääsin ylös sittenkin. Pitää kyllä tehdä tällä... Siinä on. Execute tätä, noo. Mikä vittuu meidän pitää? Siinä! Mä tarvin uuden aseen, kakkosaseen vittu. Ei vain tarvikaan. Aa vittu ammu! Tunnel exit. Missä? Tossa. Ei ku jaa. Y. Seurataan tota vitun exit-kylttiä muuten koko ajan. Niin joo. Joo. Oota nyt saatan säkiä tätä takana tossa. Siinä vasemmalla. Tässä on vittu climb up. Äijä missä saatana taas. Siinä on klimppaa. Pitää räkästä. Niin. Klimpa. Noni. Noni. Kato, ollaan oikeas mestas. Check the hangers. There better be a fucking plane. Tää peli nois paree vittu loppua. Jep. Gotta check the next hangar. You think the place would be crawling with cops like that? Yeah. Keep your eyes peeled. Ja tarkoittaa piilet. Niinku... There's the plane. Niinku toi tarkoittaa toi sanonta, että pidä niinku silmät auki. Joo. Lenskari. Pitää olla quiet, ajaa. No, no mä oon ainakin vittu räiskin ihan täysin avalla. Vitu kaksukkeri. Suka nimiä. Niin no. Socksuckers. Sain utsin aseeks. Joo, vitu pelasupi. Mulla on spurkuhako. Joo, machine guni. No niin, vaan mennään. Tossakin on machine guni. Fuck that shit. Suoja, mä etenä. Mä mennä vittu, mulla on loppu panokset tässä. Tässä on vitusti kaikkea spurkua AK-ta ja kaikkea. Mulla on taasko mitään asetta. Spurku AK tosta noin. Spurku AK. Mistä? Se, mihin meidän vittu pitää mennä? Hetkone. Varmaan tonne lentokoneeseen jotenkin. Varmaan jotenkin. Missä sä oot vittu? Mä kiipesin tänne ylös, mutta... Eihän täällä on mitään. Tuo on joku äijä. Tää peli on pukannut mulla sillä, että sä oot koko ajan kyykyssä. Sä liikut kyykyssä koko ajan. Joo. No tää on niin vitu hyvä peli, että... Noin, nyt on kaikki kuollut. Päätä sä nyt tonne lentokoneeseen. Are you done? We'll find another plane. Pitää löytää toinen kone. Mites? Hintti sanoo. It's an airport. Keep going. Tää on täällä. Joo. Joo, sä oot kyykyssä koko ajan. Kaikkea mitä sä teet, niin nyt sä oot siellä oven toisella puolella yhtäkkiä. Joo. Semmonen. Noni, lift door.
Onks mä, nouseks mä kyykystä tossa? No. This is suicide. Airports are fucking high security. I know it's insane, but it's our only chance. All the stupid things we've done. I don't see any other way, okay? Can you do this? Yeah. Okay. I can. Yep, loppus on tää paskaa, vittu. We haven't got much time. We're closing off the airport soon. I know. You just have to stay out of sight. Oh, man. Out of sight. Be okay. Relax. Ootas, mikäs hintti toi? No vittu, ei toi toimi toi vitun nappi ees. Tää on se vittu siviileähän perkeleestä. Siinä on pari vartia. Niin. Ja lisää tulee. No. We have to stay out of sight, toi sanoi, että meidän pitää pysyä pois näkyvistä. Vitun sama. Meillä on voitu varmaan... Vitun sama, tapetaan kaikki. No, nouse ylös vittu pellä. Tota on huono peli. Jep. Ei tänne pääse perkele. No tossa on semmonen ovi mihin tarvii kaksi, mut meidän tarvii varmaan nyt tappaa kaikki tää. No mistä vitusta sieltä? No ei tästä näin. Tästä äkkiä. Joo joo. Split up! Okei! Okei. Okei. Noni, tästä vaan. Nyt sniikkaillaan sitten. Joo, mulla on täällä äänenvaimennettu. Mulla on äänenvaimennettu rynkky ja pistoolin. Aijaa, mulla ei. Mua ammutaan ihan perkeleesti. Mulla ei täällä ketään. Watch out, King! Oh, shit! Down here! Täällä alhaalla, niin pystytkö sä kattoo alas sieltä, missä sä ei oot? Häh? Se, mitä vittua? Ei vittu, mä menin ihan väärään suuntaankin. Joo, mä kuolin. Tää on ihan paska peli. Mä vihaan tätä peliä. Tää on ihan vitun susi paska. Tää on siis tää on jotain niin vitun järkyttävää paskaa koko peli. Joo. Tämä on kyllä mieluun, tuli samaa reittiä, missä sääkin. Down here! Vitu mannat saatan. Holy shit! Watch out, King! God damn! Ollaanko me samassa paikassa? Ollaan vissiin. Ollaan, mutta tota... mä kuolin. Joo, tuolla tulee machine gunnereita, vittu. Vittu. Perkele. Joo. Koita kykkiä. No, joo. Se meni siihen. No vittu, kun nää rupee homoilee heti, vittu. Vittu, tulta munille vaan, saatana. Ammun ne. Watch out, King! Oh, shit! Down here! Holy shit! Watch out, King! God damn! Jaa, heti kun potkasin oven, niin mä kuolin. Vittu, tää on huono peli, joo. No joo. Tulta vaan suoraan. Ja sä oot siellä ylhäällä, niinku mä niin, sanoin. Niin. Ammut tänne alas vaan mieluiten. Joo, mut täällä ylhäälläkin tuolla tulee sitten machine gunnereita niinku mulla tuolla oven takaa. No, mulla on täällä pistooli asena. Vittu vikalla panoksella. Oi jes. Kyllä. Pistooli on kyllä hyvä ase loppupeleissä. Yes.
Nyt näillä ei ollut machine gunia, näillä oli vittu sniperit. Nyt mulla on machine gun. En mä kyllä vittu sniperia käytä. Lynch! Lynch! Yeah. Keep going! Gotcha! No niin. Nyt me nähdään. No niin. Jano. Missä meet? Mä oon täällä alhaalla. Niin mäkin. Mä meen täällä pidemmällä jo. En mä tiedä yhtään missä mä meen. Öhö. Tää on tämmönen ihme vitun sokkelo tää mesta. Niin, loppu sun tää paska. Niin. Ei ihan hirveesti enää jaksa pelaa tätä vitu huonoa peliä. Mulla ihan oikeesti mulla loppuu sana tän pelin kanssa. Jep. Mä loppuu. Maassa. Joo. Nopeammin. Joo. Joo. Mulla ei panoksia. Mihinkään. Noniin. Kattis. Joo. Nouse ylös. Ammu se vitun. Ammu! Vitun puupää. Oo, auta mä oon. Joo, mä tuun. Ja vitun pelle voi ampua vitun meikä suuntaan, saatan, jos suojaa vitun. Vitun paskapäätä ottaa hittiä koko ajan. Puupää. Tää on hyvä, kun se on jotenkin niin vitun laimee. Mikä? Puupää. Mä olin hajannutaan justi. Vitun puupää. Mä menen tänne ylös. Mistäs mua ammuta? Vittu kun ei tiedä yhtään mistä noin satana spedet ampuu. Spedeläs. No juostaa vaan vittu ihan vitun sama. Toivottavasti kuolematta. Missä sä nyt oot? Mä oon täällä jossain ylhäällä. Ja vittu vaan sä sinne pääsit. No täällä portaista. Nyt tuolla vittu vaan ihan sama vittu, mennään sinne. Täällä on exit mesta. Tää on ihan saatana huono peli. Mä en vittu käsitä kuinka tää on vittu. Kukaan on kehdannut julkaista tänne. Joku kehitysvammainen apinanka juo omaa kustaa. Todennäköisesti. Joo. Voi vittu, oh, no. Tää peli vois loppua jo. Jep. Just keep moving! Over there! What? Plane! Quick! It's starting up! Tuolla. Vittu, me lähdetään tällaisella vittu jumbojetillä. Nää vittu juokse vaan. Joo, vittu kun voiskin juosta sen, niin mä kuolen. Juoks se? Juoks mennä siksakkiin vaan vittu. Kyllä ne vaan silti osuvat. Mitä vittua? Jack-tikkiä. Mä oon vittu, mä oon ihan jumissa, ei sieltä. Joo, mä en tiedä, mulla äsken putos yksi FPS ja kuvaan tuli taas ihan vitusti kaikkee häriöä. Joo. Varmaan toivottavasti riittää, että yksi äijä kerki. No varmasti tää on niin paska peli. Tästä välistä. Sieltä välistä. Joo, no niin. Koiria! Fucking dogs! Missä? Tää on sun perässäs! Ihan vitu sama, juokse. Mä ammun niitä pistolle. Noni! Mennään! Kyllä! Get side! Oh vittu, vihdoin päästiin tonne. Jep. Tähän nyt. Voi aina kyllä loppua. Kestää loppua. Joo! Ei vittu, tässä oli paska loppu. Juu. Vähän vitun laimee loppu. Vähän köyhä. Hyvä biisi kumminkin. Joo. Mitään tästä paskalaista sanois? Niin, no. Ei meillä oikein ole varmaan mitään muuta sanottavaa kuin kiitos kattomisesta ja tolleen. Niin, mielipiteitä pelistä on varmaan ihan turha kysyä. Joo.
No varmaan vieläkin hetkiä välillä. Oli. Mutta niinku 80% pelkkää paskaa. Sanoisin 90 jopa. Niinku tässä oli aika hyviä niitä räiskimiskohtauksia, ne oli aika pitkiä. Mä sanon sitä 80. Niin. No mä niinku vittu mä lopetan syömisen tai noin. Joo, ja sitten se munasiltaan juoksu oli ihan hauska. No se oli ihan. Oli tässä niinku oikeesti just niinku aika äijä meininki. Tarina olisi voinut ehkä vähän olla syvempi. Joo. Ja soundtrackiin ehdottomasti Peter soundtrack. Saktemanki. Joo. Joo, Saktemanki. Ime sitä apina. Niin. Joo, no. En mä tiedä, tää on mun mielestä hyvä biisi. Mä sanoisin, että musiikit on tän pelin paras puoli, että niin. Oli tässä ihan nätti grafiikkakin, mutta sekin tää niinku osittain. Joltain osin, mutta en tiedä sitten oli parempikin nykyään niin tekniikalla. Niin, ja sitten en tiedä, oliks toi ehkä ihan paras mahdollinen ratkaisu tää, että on niinku tommonen tulee noita vitu häiriöitä ja blurrauksia ja kaikkea. Niin, no joo. Mutta oma juttu, eka kerta oli tälläin. Niin. Niin. Sikäli hyvä. Niin. Ehkä tulevaisuudessa vielä paranee tämmönen. No mut se, siitä ei varmaan niinku kysyttäkään, mutta tää peli oli ihan paska. Joo, joo. Kyllä niinku ihan paska tää oli, mutta oli tässä ihan hyviä hetkiä. Jep. Joo. Peter Gabrielin jäi vähän kaipaa, mutta niin, se olisi se Peter Gabrielin Shock the Monkey jois. Niin, Shock the Monkey. Shock the Monkey jois kruunannut koko peli. Ähä. Se olisi ollut niinku kirsikka kakkalajan päälle. Jep. Mutta mikäs tämä meidän tilanne nyt on, että nyt on lyntsi läpi onneksi, luojan niin, kiitos. Ja sitten luojan kiitos vihdoin. Meillä on Lost Planet kesken ja Crofti. Joo. Crofti on aika pahasti ollut jäissä. Joo, Gears of War ei toiminut enää. Siinä oli se joku vitu örvellys. Niin, että alusta olisi pitänyt aloittaa vitu talouteta. Joo, ja muutenkin sinne jäi sitä edes kukaan kattonut. Niin, no sekin vielä. Niin, no ei, mulla ei oo ihan hirveesti. Mulla on Minecraftia ja Splinter Celliä kesken. Mä mietin, että pitäisikö mun sitä saatana Singularityä jatkaa. Niin, no jos sulla on sekin vielä. Niin, mulla on vaan se, kun mä siinä no jos joku katsoja miettii, että miksi en oo sitä pelannut, niin se johtuu siitä, että mä pelasin siinä livestreamissa silloin joskus sitä eteenpäin, niin mietin, että niinku, olisiko se tyhmää jatkaa enää niinku silleen, että sitä puuttuu välistä osa. Kai mä sitä voisin. Kyllä se mulla tossa niinku on vielä, että ei ole kadonnut mihinkään koko peli. Että jep. Et niinku, no. En tiiä. Tässäkin piti mainita, että se oli hyvä, että sä otin niinku tässä pelissä niin se kengän murhaajat kanssa tapettu, että se kenkä oli iso rooli peliin. Niin, niin, kenkä oli tärkeä. Joo. Joo. Nyt siltähän puhut kokonaan vasen kenkään ja niin ja vittu keinillä ei ollu edes sukkia jalassa. Löysi kenkänsä, niin sit se ammuttiin ja sivallettiin ja niin se oli kuorittu. Se oli aika traaginen. Niin. Mä ja äksä viileltiin tossa tunti sitten. Niin. Kaiuttimilla ja ei, mutta se on pakko sanoa, että ei tää kovin pitkä peli ollu. No juu, ei. Tän mä uskallin heittää joku 3.5 tuntia, kun meillä tähän on mennyt. Jep. Ja siitä varmaan 15 minuuttia näitä lopputekstejä. Niin. Mut joo, et tota Lost Planet vielä ja vedetään se Crofti kanssa. Sit on co-op-pelit siinä ja niin, sit pitäis keksiä uutta co-opia. Tuleehan niitä tossa. Kyllähän niitä tässä. Pikkuhiljaa hyvä tulee. Pikkuhiljaa vittu niitä hyppii sitten. Jep. Se niin. Joo. Sitten meillähän oli se yksi idea, niin kuin varmaan muistakin vielä. Mitkä. Joo, kyllä se, mutta se on vielä salainen, ehkä. Niin on, joo. Että niin kuin, täytyy miettiä sitä vielä tuossa tarkemmin. Jep. Mutta en tiedä, mitähän sitä uskallisi sanoa, että seuraavaksi voisi varmaan tulla vähän lolia ja niin lolia, joo, ja zombipänikki on ollut teillä aika joo, zombipäin. Kova pala kurkussa, että mietin, että pitäisikö munkin pistää niinku kuvaten sitä meidän matsia, että joo, tai jotain matsia, että en tiedä silleen, vai voihan ne pitää siellä ihan sukikanavan puolella, ihan mitä vaan.
Mutta tota... Sama. Niin. No ei sillä nyt kai niin väliä ole. Niin, elikkä pistetään sitä lolia ja paniikkia tulee. Lolia ja paniikkia ainakin olisi tarkoitus tulla. Multa kiitistää jatkuvasti sitä Minecraftia. Niin sitä ei tule enää ikinä tässä niin sitä, joo, se on lavetettiin heti alkuun. Ei vaan. Kyllä sitä tulee. Sitä tulee aikanaan. Kuten mä jo jollekin sanoinkin jo, että mä... Videot tulee sitten oman aikansa. Se vaatii sen oman aikansa. Niin. Tässä nyt on vähän tärkeämpääkin niin kuin oma elämä ja noin poispäin. Huumeet. Niin, no se on näin viina ja huumeet niin kuin lähinnä. Pitää itsensä pystyssä. Joku nämä lopputekstit nyt loppuu tästä. Joo. Katsotaan tuleeko mitään ylläriä. Tuleekohan jotain ylläriä. Keinejä lyhyt sinä alaston kuvia. Niin. Closing. No eihän. Ei noin paskan lopun jälkeen voi jättää edes näyttämättä mitään. Niin. Ne niinku katkesi ihan yhtäkkiä. Niin on. Lyntsi ja Keinin kirvekset tulee tuohon keskellä kuvaruutta. Niin. Sensuroimata. Joo, ei tullut mitään. Voi jumalauta. Tää on paska peli. Ihan vitun surkee peli. Vittu kun tästä meni maksaa rahaakin. Niin, mutta eihän se ollut onneksi kuin 4 euroa. Niin, no onneksi se oli alennuksessa. Onneksi. Se oli 5 euroa 4,5. Eiku niin joo. No, ihan sama. Niin vittu. Euro sinne tänne. Joo. No, mutta tota... Kone jumitti tähän näin pikkusen. En suosittele kenenkään pelaavan tätä. Ellei oo ihan pakko. Ellei kukaan aseella uhkaa. Niin. Uhittelen. Et sanotaan nyt näin, että se on mun osalta morjesta moi ja videota tulee taas toivottavasti pian. 3 vuoden sisällä tulee. 3 vuoden sisällä about. Se on morjesta moi ja nähdään ensi kerralla.